ja kannustaa väkeä käyttämään niitä ihan eri tarkoitukseen kuin mitä, mitä designeri on alun pitäen sen ajatellut. Ja jossain mielessä tämä RAI-työkalusto, kun se tulee tutuksi, niin siitä tulee sellainen IKEA-valikoima, että siitä voidaan tehdä vielä jotakin uutta ja tehdä siitä taas erilaista hyötykäyttöä, mutta ei me sanella sitä, mitä se on. Se on jännää nähdä, mitä siitä syntyy. Kiitokset. Kiitokset tästä.